Tallilla taas tapahtuu, eli mulla on työn alla tää mun Polariksen 600 RR moottorikelkka, ja voin vähän ehkä vilauttaa, että uutta teippiä on siis tulossa, mutta älkää kertoko Pliston pääkanavan katsojille, että tänne kakkoskanavalle voi vähän näyttää, että jotain on tulossa, aiheesta tulee totta kai videota, mutta tosiaankin tänään oli vähän remonttipäivä, mä ajattelin kertoa teille nyt vähän tästä aiheesta. Todennäköisesti jossain välissä on tulossa vähän mittavampaakin videota tästä aiheesta, kun tuli koko operaatio kuvattua, eli uudet sytytystulpat mä vaihoin tänne, 1 ja 2 kappaletta, 2 sylinteriä oikea määrä. Täältä löytyy sitten varatulpat, eli ne vanhat tulpat. Mä en tiedä, miten kamera tarkentaa vai tarkentaako, mutta ne oli aika kosteat. Eli tää käy suhteellisen rikkaalla, koska täällä kuuluisi ajaa sillä lailla niin kuin täyskaasulla, niin jos ajelee pienellä kaasulla röpötelle, niin totta kai noin niin kuin on niin kuin kosteet noin tulpat, eli se pitää pitää mielessä, että tätä ei ihan kauheasti kannattaisi tai saisi käyttää tyhjäkäynnillä, vaan täytyisi oikeasti välillä hurattaa kunnolla kone lämpöisessä putki tyhjäksi ja näin, niin ei sitä alkaisi karstottumaan. Sytytystulpat tuli vaihdettua, moottorin toisella puolella on semmoinen kuin ketjukotelo, sinne mä heitin 3,25 desiä uutta öljyä, ja sen lisäksi mun täytyy rasvata täältä tämmöisiä rasvanippuja, eli muun muassa tonne ohjaukseen tuli laitettua rasvaa, samoin tänne ohjaukseen tänne, näette toi sininen rasva on ihan sitä tuoretta uutta, täällä on tosiaan tämmösiä rasvanippuja, joiden kautta törketään semmoisella prässillä vähän rasvaa. No mä en edes yritä näyttää kameralla sitä, mutta tuolla jossakin alhaalla, niin siellä on kans pari kappaletta niitä nippoja, niin sinne mä laitoin myös sitä Polariksen ihan omaa rasvaa. Ketjukotelo on siis tällä puolella, ja sinne mä laitoin tämmöstä alkuperäistä Polariksen öljyä, eli Polaris Chain Case Lubricant. Litran purkista riittää noin 3 vaihtokertaan, eli tää oli niin sanotusti kelkan öljyvaihto, 2 tahti kelkassa, kun ei muuta öljyä ole, koska vaihteisto ei tosiaan löydy, niin se ketjukotelo löytyy, ja sille oli semmonen pieni proppu tuossa alhaalla. Kertokaa kommenteissa, jos haluatte nähdä sitä aiheesta semmosen lyhyemmän videon, voisi ehkä tälle kanavalle pyöräyttää, tuli se tosiaan kuvattua. Pitäis toi vati vaan käydä heittää vielä pois. Ja mä en oikein tiedä, mikä tämän videon idea oli. Mä ajattelin vaan vähän näyttää teille, että nyt on tullut vähän ropattua tai siis huollettua tätä kelkkaa. Jos otetaan kuomu alas, niin voidaan tutkia, että mitä mittarilukema näyttää. Tollainen luku kuin 4658,5. Ja ei ole kilometriä, vaan maileja johtuen siitä, että tää on jenkkivehje. Jes, hienoo. No, en tiedä, että onko se ihan paras juttu, että on sieltä Amerikan maalta, koska tässä on tullut pari ongelmaa, että on tarvittanut tuumaisia työkaluja, mutta kyllä se siitä, ja tosiaan mittari lukemaan maileina, mutta onneksi täällä näkyy myös tää nopeus kilometreinä, tää pikkunen. Ja mä uskoisin, että se on turha poliisille selittää, että juu, ajoin reitillä 60, siis mailia, eikä 100 kilometriä tunnissa, eli täytyy olla tonkaan kyllä tosi varovainen, mutta mittari tästä onneksi löytyy näissä RR:issä, kaikissa ei tollaista oo. Mutta sen voin sanoa, että kyllä tää aikamoista kuivaharjoittelua tällä hetkellä on, kun pihalla on lunta semmonen muutama sentti, mutta ei siellä ihan ajamaan pääse, mutta nyt toisaalta kun kelkka on remontoitu, niin heti kun sitä lunta tulee, niin se ei oo sen kun vaan täältä tappokatkaisia pois päältä, tosta täytyy laittaa ajoasuun kiinni, tää toinen tapponaru, ja sitten vaan täytyy kiskasta kelkka käyntiin ja homma on sillä selvä. Eli lumia odotellessa, Polaris on huollettu, aiheesta tulee varmasti pidempi video pääkanavalla jossain vaiheessa. Palataan asiaan.